Täydellinen vanhemmuuden kikka. Miten siivota sotkunen leikkihuone sillä, että sä makaat itse vauluhuoneen sohvalla? Piip, 17 euroa. Eli tee sotkusesta leluhuoneesta lelukauppa ja pyydä sitä tuomaan yksitellen tuotteita sulle. Sä piippaat ne ja kerrot hinnan. Se ostaa sen, kun se on ostettu, se vie se oikealle paikalle, että se pysyy tallessa. Piip. 87 532 000. Miten noin pieni voi maksaa noin paljon? Mä annan sulle pienen alennuksen. Piip, 2 euroa. Onko se parempi? Parempi on 7 euroa. Okei. Piip, 7 euroa. Kiitos. Kun leikki on leikitty loppuun, sä oot ottanut hyvän asennon sohvalla. Kiipa. Piip, 5 euroa. Kiitos. Ja sit innoissaan muksu on siivonut koko huoneen tajuamattaan mitään. Siellä on vielä paljon tuotteita. Täytyy varmaan laittaa peitto vähän paremmin, että jaksaa leikin loppuun asti. Piip!